Moikka! Tämä on Elämäsi kunto-ohjelman. Tervetuloa mukaan. Tässä jaksossa Sarin kanssa päästään vähän kokeilemaan lavaa tansseja ja Seppo jatkaa edelleen Martoilla kokkailua. Lisäksi kuullaan ryhmäläisten kuulumisia ja Ollikalle pääsee vähän tuonne Sokokselle kokeilemaan vaatteita. Sari, mikä sinun mielestä on ollut kaikista antoisinta tässä projektissa? No ensinnäkin tässä on tutustunut hauskoihin ihmisiin. Ja sitten jos itse projekti menee, niin kyllähän tässä on saanut paljon hyvää tietoa ja lähinnä opettelua ja tämmöistä on tuottanut tuo tasainen ruokailurytmi. Entä sitten mikä on ollut kaikista haastavinta? Tuo on oikeastaan aika hyvä kysymys. No varmaan se, että noudattaa niitä asioita, mitä on päättänyt. Että ei jää kotiin, kun pitäisi lähteä lenkille tai tämmöistä. No, mutta eiköhän lähdetä tanssimaan tästä sitten. Joo, mennään. Tervetuloa meidän tanssikouluun. Tanssivaltaisen tanssikoulu vetää täällä tämmöiset pienet, oikein yksityisesti hieno sali meillä täällä. Ja te olette tänne tullut opettelemaan niin kuin tämmöisiä tutustumistansseja oikeastaan. Ja lajena on meillä ollut pyyntönä foksi ja tsaili. Mä ajattelin, että lähdetään siitä foksista liikkeelle. Ja tehdään niin, että lähdetään tutustumaan ihan siihen rytmiikkaan. Sillä lailla, että lähdetään tekemään semmoista kävelyä musiikin tahtiin. Mä panen tuota musiikin soimaan ja lähdetään etsimään rytmiä ja lähdetään etsimään siihen joustoa, siihen tanssiin. Minkä takia haluaisit valita just tanssilajiksi? Kesät on lähestymässä ja lavatanssit kutsuu, niin mietittiin silloin joskus, että tätä ei ole koskaan tässä ohjelmassa kokeiltu, niin sillä periaatteella aina on kiva sit oppia itsekin jotain uutta. 1, 2, 4, 5, 6. Nyt pääsi Sarin kanssa vähän kokeilemaan tsaivia foksia. Miten se näytti ja miten se meni? No hirveän hyvin. Tosi nopeasti te opitte ja kun ajatellaan, että aikaa oli vähän ja ette ollut kauheasti harjoitellut sitä ennen, niin tosi hyvin. Mitä siellä olisi semmoista niinku parannettavaa niinku tulevaa varten? No varmaan askelpituus, vartalon käyttö, mistä olikin puhetta, joka yleensä alkeiskurssilaisilla on, jotka tulee eka kertaa tanssimaan, niin on se semmoinen, johon ei vielä voi kiinnittää huomiota. Et sitten vasta kun askel on hallussa, ne sitten voi ruveta niinku pienempiä yksityiskohtia sitten hiomaan siinä tanssissa. Lavatanssi on semmoista, just semmoista hyvää, helppoa tanssittavaa. Että ei tarvii miettiä niinku vartalon kannatusta ja päätä. Ja... Joo, no vartalon kannatus on ihan hyvä, Sari, kun otit tähän, että aina tanssissa olisi hyvä pitää kuitenkin se ryhti ja olla niinku silleen, mutta yli ei tarvii mennä. Ei todella tarvii päätä niinku kääntää kauheasti. Niin kuin kilpatanssipuolella, niin siellähän tietysti on se asento hyvin niinku, semmoinen, sanotaan korostettu. Oikeastaan jotain lavatanssipuolella ei tarvi olla, mutta hyvä ryhti. Tanssiasunto pitäisi pitää sit sillä tavalla, että siinä on semmoinen niin keskipaikkeilla se voima, se meidän vartalon voima, että ei lähdetä niin menemään taaksepäin eikä hirveästi eteenpäin. Että se tanssiasento olisi semmoinen suora, hyvä, suora ryhti. Silloin on kaikki hyvin ja silloin on helppo niin mennä. Joko näillä tanssitaidolla voi lähteä lavoille ensi kesänä? Voi, ehdottomasti. Oikein niin viimeisen päälle. No niin, hei vaan Ollikalle. Me on tässä nyt yritetty tätä aloitusta tehdä ja tavattukin jo tuossa vuosi sitten. Kyllä. Näissä vähän samoissa merkeissä ja silloin sain sitä selvyyttä, että oot tämmönen varkkuhenkinen ihminen. Enemmänkin, joo, ja tykkäät käyttää semmoisia rennompia vaatteita, että se varkku kuitenkin on semmoinen yksi suosikki sinun pukeutumisessa. Peruspukeutuminen on varkussa. Kyllä, kyllä. Mutta kuitenkin nyt on tehty tämmöistä poikkeusta tähän, että otettiin tämmöinen vapaa-ajan asuna, joka nyt vähän menee siihen varkkuhenkisyyteen, mutta ei toki ihan voida lukea varkkuihin, että tämmöinen varkkumallinen housu ja sitten ihan tuommoinen puuvilla paita, joka myös käy varkkuun ja käy sitten muuhunkin tarkoitukseen, mutta sitten meillä on tämmöinen kenkä valittu tähän, että siinä on ihan tuommoinen paksumpi pohjainen kenkä, joka nyt menee kanssa. Eikä nauha. Ei nauha kenkä, joka on helppo pistää jalkaankin sitten. No niin, nytpä meillä on sitten vaihdettu ihan täydellinen asukokonaisuus tähän. Ja joka tosiaankin, niin tämä poikkeaa nyt niin paljon sinun omasta tyylistäsi. Mutta niin kuin näinhän se on, että voin sitä kokeilla aina jotakin uutta. Ja
niin kuin tuossa sanoit, että ei ole kyllä minuun. Mutta nyt kun vähän avataan tätä takkia ja katsotaan, niin saadaan vähän tätä rentoutta tänne, että se ei ole niin semmoinen takkimaisen suljettu tilaisuus siinä. Mutta ihan silleen, että niin kuin, jos tuo takki otettaisiin päältä pois, niin silloinhan tämä kokonaisuus niin ei varmaan tuntuisi niin oudolle, että kun siinä ei siis pelkkä paita. Aivan, mutta niin. Se on just, että tämä tekee semmoiseksi niin kuin, jotenkin tulee semmoinen olo tässä, niin kuin tässä valkoisessa tässä, niin. Että mä rupean niin kuin ajattelemaan ja puhumaankin eri tavalla kuin itse kun olisi. Kun olisit itse, niin. Pitää rupea heti tekemään jotain ihmeellistä 60-luvun tennistyyppiä, joka ei, niin kuin, joka ei löydy muulta semmoinen. Joo. Tämä on niin kuin sen näköinen, just, että otetaan heittää tuon harteille, niin, että ihan toikkuu. Niin just, että se jääpi tähän vaan. Sitten mennään ainakin baari ottaa paukkuja ja ollaan äärimmäisen fiksun näköisiä. Kyllä. Tämä nyt oli niin erilainen, mutta tosiaan... Mutta hyvä koe silloin, kun niin voi kokeilla. Että ei hae pelkkää varman päälle, sitten on kaksi samanlaista asustetta niin kuin silloin, että... Tässä meillä oli niin kuin ihan alun perin semmoinen suunnitelma, mitä tuosta vaan otettiin paita näin, ja tässä on tämä. Ja tässä oli tuntu semmoinen tunne, että tästä ei ikinä tuota väriä. Hänestä oli itsestään se semmoinen tunne, mutta nyt kun me puettiin tämä päälle, niin tämähän on todella hyvää väriä sinulle. Ja sitten joo. Siihen, tietysti sit, jos siihen olisi nyt joku yläosa, joku takki tai joku neule ollut semmoinen samoja värejä, mutta just tuossa katsoin sen verran, että eihän mikään estä käyttämästä tämmöistä paitaa myös tämmöisen mustan markun kanssa. Et ei se silloin tietysti, jos ei solmio halua, mutta aika paljonhan nykyisin käytetään tälle, että se on varkku ja paita ja jopa solmio. Joo, solmiossa vaan sitten luultavasti tulisi se, että jos tällä ei pitäisi, niin vähän auki ja ylänappi kyllä, pois, että se on vähän avonaisempi sillä tavalla. Kyllä, ei olisi pakko sitten käyttää ihan ylintä nappia kiinni. Käsittämätön väri sillä että niin. Tuntuu niin kuin, että hyvin kaukana minusta, että mitä. Sitten kun sen pisti päälle, niin jotenkin tuntui heti, että se on niin kuin mun. Niin. Mutta tämä on hyvä. Tämä on todella hyvä. Toimii kuin tauti. No niin, sitten me tehdään seuraavaksi semmoinen broilerin kasari ja tähän tulee tosiaankin broilerin tämmöistä filepalasta ja ensin voisi laittaa nämä roiskut tuonne ruskistumaan tuonne pannulle. Siinä on öljyä. Sitä voi laittaa tai olla laittamatta. Meillä käytetään oliiviöljyä kaikessa. Mutta toi riittää jo tuo yksi. Eilen tein samantyyppistä kotona, niin en kyllä laittanut ollenkaan. Jaha. Ja sitten ne roiskut, ne on nyt ihan maustamattomia, että sitten saat itse maustaa ne mieleen. Joo. Näitäkin on tarjolla nykyään aivan mielettömästi eri makuisia valmiita. Joo. Käsitellään tämä purjo. Eli purjo kun käsittelet, niin tänne saattaa mennä multaa. Ja joo, teidän kalakarsaaria kotona teen aika usein, niin siinä purjoa käytän reilusti. Joo. Niin just. Miten se aina puhdistat sen? Niin, otan tuon päällimmäisen vaan tuosta pois ja sitten rupean täältä, pistän puoliksi. Joo. Puoliksi ja suikaleita. Sitten suikaleita. Miten aina silleen, että jos haluan renkaita, niin pilkon sen renkaaksi ja sitten laitan tämmöisen lävikköön ja sen avulla sitten huuttelee. Sen lähtikään. Takia aina lapset ei oikein, niin aika pieneksi tulee aina sitten tämä purjo pilkottua. Joo. Vähän tämmöistä kauramakaronia. On semmoista hyvää, vähän kuitupitoisempaa makaronia. Ja sitten on sen puolesta myös kiva, että tämä kypsyy 5 minuutissa. Joo, niin näkyy. Ja tosiaan niin tämä laitetaan sitten tonne sekaan, että ei tarvitse erikseen keitellä. Että koko ruoka syntyy samassa pannussa, että ei tule paljon tiskiäkään sitten. Joo, tosi hyvä. Mm. Eli tätä laitetaan sinne. Niin, 7 desilitraa, että mitä tässä nyt siellä taitaa mennä koko pussi. Aika lähelle, eikö sitä ole? En ole tottunut kotonakaan mittailemaan, se on aina pussin suusta ja purkin suusta tottumusten mukaan. Ja sit siihen voitin laittaa kannen päälle ja vähän laittaa pienemmälle, niin se saatte siinä hautua. Joo. Hautua melko valmiiksi ja sit lopussa lisätään vielä nämä maissit siihen. Ja siitä se sitten oli tämä meidän toinen ruoka. Aika valmiin näköistä. Lisätään tuo maissi tänne joukkoon ja nyt saa vielä lämmetä ja sittenpä tätä päästään maistelemaan. Aika hyvä satsi tästä. Joo.
nopeata ja helppoa. Mm. Hei, no huomenta kaikki vielä siis minun puolesta ja varmaan Karinkin puolesta. Ryhmäläiset kokoontuivat Marikan kanssa pohtimaan talven saavutuksia ja pettymyksiä. Kuinka projekti on siis edennyt? No ihan kivasti, että ei mitään sen kummallisempaa, että eteenpäin mennään ihan positiivisella mielellä edelleen. Tuleeko paljon liikuttaa nyt? No kyllä, että pari kertaa viikossa on pyrkinyt käymään kuntosalilla ja nyt kun kaikki vetoaa, että pakkasella ei pysty liikkumaan, niin kyllä sisälläkin pystyy liikkumaan, että on käyty zumbassa ja kaikkea tämmöistä näin, että minun mielestä ihan ok. No liikuttu on ja pakkanen minusta on tekosyy, minua ei ole häirinnyt, on suksilla oltu 6 kertaa viikkoa, minä olen nyt vähintään sen liikkumista harrastanut tässä muutaman kuukauden ja tänä aamuna viimeksi 2 kilsaa kävin uimassa. Se on vähän varusteista kiinni ja asenteesta kiinni. No tässä pakkasilla sisällä ja tytön kanssa kotona. Ei ole paljon ulos kyllä. Tai siis tekosyy Sepo sanoo, että pakkanen on vaan tekosyy, mutta ei se silleen, että eilen kun oli 11 astetta, niin heti lähdettiin kyllä tytön kanssa tyttörattasi ja kävelemään. Onko se liikunta sitten jäänyt niin kuin kokonaan, vaan teet siis sisällä juttuja? Kotona kuntopiiriä kyllä. Veipa edelleen, että pakko jotta tehdä. Mitenkä usein lähtee kuntopiirikäyntiin? Se on, riippuu ihan, että 4-7 kertaa viikossa. Että miten eilenkin punnertelin ja tein vatsoja ja venyttelin vähän. Liikunnan lisäksi myös ruokavalio on saanut muutoksia. No siis kiinnittää enemmän huomioon niihin kasviksiin ja hedelmiin ja tämän kuuluisaan lautasmalliin. Että kai sitä nyt on sitten ruvennut jo sisäistämään. Ja tulee tehtyä kotona itsekin kasvisruokkia ja tämmöisiä näin. Et kuntopuolella se ei ole niin mitään ongelmaa. Se menee niin ihan omalla painolla ihan hirmuisella kyydillä. Mm. Safka-politiikassa mä oon niin oppinut sen, että mulla on entistä enemmän niin keittiön pöydän edessä. Se on semmoinen mittakuppi, se on iso kulho, mikä on täynnä pähkinät. Sitten mä otan joka päivä sen 100 grammaa ja syön ne pois. Sitten on kaikki hedelmiä ja semmoisia, että niitä mä louskuttelen menemään. Joo. Plus sitä, että kerran päivässä syö jonkun oikein niin kuin ruuan. No joo, kyllä siinä semmoisen tietyn erityisesti sen lautasmalli on oppinut ja sitten hedelmiä ja vihanneksia syömään. Se tulee automaattisesti siihen lautaselle kyllä nykyään, mutta edelleen on se ongelma se monta kertaa päivää. Se on hirmu hankala sitten rytmittää kokousten ja töitten ja muiden välillä. Että 5-6 kertaa tulisi sitten naposteltua jotakin. Se vaatii kyllä hirmusti järjestämistä ja se on oikeastaan, missä on eniten niin kuin hankaluuksia ja tekemistä. Töissä tulee syöttyä aina se lounas ihan. Joo, sekä tässä. Joo, tässä syön. Että joo. Jos on ihan tukevasti tulee syötty, niin ei mulla sitten kotona tarvitse tuosta lämmintä ruokkaa syövä, että ei niin kuin ihan mene sitten iltaisille. Makke on mulla se kanssa. Minä tykkään siitä, mutta niin. Minä yritän sitä nyt sinne viikonloppuun perjantai-lauantai niin kuin vähän sinne sitten, joo, että en viikolla. Että. Joo. Tällaisia fiiliksiä meidän ryhmäläisillä oli tänään. Ensi viikolla Sarin kanssa jatketaan tanssimista ja Sari pääsee myös Sokokselle kokeilemaan vaatteita. Lisäksi Mikko pääsee parturiin. Nähdään ensi viikolla. Moikka!